outside. A beautiful night for it. I think you is going to watch the car with it. Maailmanmestaruusrallivuosi 1991 alkoi perinteisesti 59. kertaa ajettavalla Monte Carlo rallilla. 1000 kilometrin matkataivalosuus käynnistyi yhtä aikaa eri puolilta Eurooppaa. Hallitseva maailmanmestari Carlos Sainz starttasi Espanjan Barcelonasta. Varsinainen kilpailu käynnistyi pitkästä aikaa Monte Carlosta, josta suunnattiin kohti Aubenasia. Koko maailman kerma oli lähtöviivalla ja suomalaisiakin oli mukana 5 kappaletta. Juha Kankkunen lähti todenteolla hakemaan 3. maailmanmestaruutta. Timo Salonen lähti matkaan ensimmäistä kertaa Mitsubisilla. Hannu Mikkola toivoi mahdollisimman paljon lunta ja liukasta, mutta ei näyttänyt hyvältä. Minna Sillankorva lähti hakemaan naisten epävirallista maailmanmestaruutta ja Kilu Aho oli suomalaisista ainoana Monten ensikertalaisena liikkeellä tehtaan Skodalla. Kisan avaus sujui tutuissa merkeissä. Carlos Sainz täräytti heti kärkeen. Asfalttiteillä hyvin viihtyvä Saksan Armin Schwarzkopf rengasrikon heti alussa ja niinpä Sainzin taakse nousikin tutut lanssianimet Oriol, Biassion ja Sabine. Mutta vain hetkeä myöhemmin sai Oriol heittää haaveet toisesta perättäisestä Monten voitosta. Sähkövika pudotti ranskalaisen sijalle 47. Timo Salosella oli vaikeuksia rengasvalintojen kanssa ja testikilometriäkin olisi tarvittu vielä enemmän. Kärki karkasi koko ajan. Monte Carlo vuoristot ovat petollisia. Vaikka keli näyttää kuivalta, saattaa se muuttua rinteen toisella puolella jääksi, joten kyllä tässä kisassa omat vaaransakin on. Näin luonnehtii Hannu Mikkola mahdollista lipsahdusta vuoristoteille. Siinä on niinku ero, kun täällä ja siellä ajaa vuoristossa, niin täällä kun osuu puuhun, niin on huono tuuri, mutta jos siellä osuu puuhun ulos, se on hyvä tuuri, ettei tipu alas. Vanha konkari Hannu Mikkola sai valitettavasti ajaa vain 2 erikoiskoetta, joista ensimmäisellä hän oli palavien jarrujenkin kanssa nopein suomalainen. Mutta sitten jo heti 2. jälkeen oli Hannun pakko katsella reittikartasta nopeinta tietä Monakoon. Konerikko nimittäin katkaisi matkan. Juha Kankkunen aloitti varovasti, hyvässä muistissa oli keskeytys viime vuonna jo 1. Fordin tehdastallilla oli myös huolia. Alex Fioriolta meni heti alussa turbo ja Malcolm Wilsonin taktiikka oli rauhallinen ajo, joten paineita kasattiin tallin tulokkaan François Delecourin harteille. Ranskalainen ajoikin hienosti kisan 2. kunnes tallipäällikkö rauhoitteli menoa sen verran, että ensimmäisellä tauolla tulevaisuuden lupaus oli 4. Toinen lenkki alkoi perinteisellä Boursin pätkällä, jolla pituutta oli 35 kilometriä. François Delecour ajoi pohjat ja nousi kisan 2. uhkaamaan maailmanmestari Sainzia. Didier Oriol oli noussut jo 30 sijaa, kunnes konerikko täällä Bourseessa katkaisi lopullisesti matkanteon. Armin Schwarz oli myös epäonninen ja joutui heti pätkän alussa rengastöihin. Se viimeistään pudotti saksalaisen ulos voittokahinoista. 2 muuta Ford-kuljettajaa eivät olleet aivan yhtä tyytyväisiä menonsa kuin Delecour. Fiorio joutui rengaspulan takia ottamaan väärän tyyppisiä pyöriä ja jarruhuolia oli niin Fioriolla kuin Wilsonillakin. Kenneth Erikssonille sattui ammattitasolla harvinainen töppäys. Bensa nimittäin loppui pätkällä ja aikaa hukkui yli puoli tuntia. Paris-Dakarista suoraan Monteen saapunut ruotsalainen oli jo sunnuntaina valmis lähtemään kotikisansa harjoituksiin. Timo Salonen ja Juha Kankkunen tekivät kaikkensa, mutta tämänvuotinen kisa ei suosinut kumpaakaan. Päivän puolivälissä oli lyhyt tauko ja Delecour oli ajanut jo 55 sekunnin päähän Sainzista. Massimo Biassion näytti jälleen olevansa varsinainen superammattilainen. Kaksinkertainen maailmanmestari kiiruhti hitaasti 3. ja pudotti Jolly Clubin lanssialla ajavan Sabine 4. Rengasvalinnat merkitsevät Montessa lähes kaiken. Tässä hyvänä esimerkkinä on se, että Sainz otti eräälle pätkälle nastarenkaat, kun taas tallitoveri Schwarz valitsi sliksit. Saksalainen oli 44 sekuntia nopeampi kuin muut. Timo Salonen ja Vode Silander joutuivat kesken pätkän rengastöihin ja se ratkaisi taktiikan. Nyt oli tärkeintä tutustua autoon ja ajaa maaliin. Kankkunenkin oli menettänyt suurimman mielenkiinnon kärkitaistoihin ja ajeli 5.
Mazdan uusi mies Jesus Puras oli loppujen lopuksi sijoittunut yllättävän hyvin. Espanjalaista saattaa tulla vielä vuosien saatossa Sainzin manttelin periä. Kolmas lenkki vei kilpailijat Monacoon ja pitkälle tauolle. Taistelu jatkui edelleen tiiviinä. Sainz ja Delecour antoivat sekopäisille ranskalaisille rallifaneille nähtävää koko rahan edestä. Kolmannesta ja neljännestä tilasta käytiin varsinaista sekuntipeliä Biasion ja Sabin välillä. Ranskalainen Jolly Club-kuljettaja Sabi oli kuitenkin koko ajan nopeampi ja nousi hetkeksi ohi Biasionin, kunnes turborikko pisti miehet jälleen takaisin samoille sekunneille. Massimo Biasion pyörähti kerran ja saman kohtalon ja samassa paikassa kokivat myös Carlos Sainz ja François Delecour, joten puntit siltäkin osin olivat tasan. Timo Salosen ja Juha Kankkusen menosta oli terävin puhti poissa, mutta sitkeästi suomalaiset matkasivat kohti M-pisteitä, jotka varmasti kauden lopussa ovat tuiki tärkeitä. Minna Sillankorva oli 20. ja se riitti naisten M-pisteiden saavuttamiseen. Säännöissä nimittäin sanotaan, että yleiskilpailussa pitää sijoittua 20 parhaan joukkoon, jotta pisteitä voi käyttää hyväkseen. Kilu Aho oli luokan kakkosena. Viimeinen lenkki ratkaisi sitten kaiken. Delecour ajoi ohi Sainzin, ranskalainen todella viihtyi merialpeilla. Sainz alkoi jo tyytyä kakkostilaan, kun viimeisellä Turinin pätkällä Fordista rikkoutui takaripustus ja hermostuksissaan ranskalainen rikkoi vielä 2 rengasta. 41 sekunnin johtoasema vaihtui itkusekaisin tuntein 3. tilaan. Massimo Biasionin tasainen vauhti oli valttia ja italialainen otti toiseksi korkeimmat pisteet. Armin Schwarz repäisi hyvän loppukirin ja nousi ohi Kankkusen 4. Juha kaksikko oli maalissa 5. ja se varmasti tyydytti. Malcolm Wilson kiri myös sen verran, että Salonen putosi 8. Minna Sillankorva otti naisten luokan voiton. Edellisestähän täällä Montessa on kulunut jo 7 vuotta. Kilu Aho joutui harmittavasti keskeyttämään toiseksi viimeisellä pätkällä kolhittuaan hiukan kivikaiteita. Maalissa Toyotan tallipäällikkö Uwe Andersson hykerteli tyytyväisenä. Olihan tämä ensimmäinen kerta, kun japanilaistalli juhli tämän erään maailman arvostetuimman rallin voittoa. Ennen kauden toista merkkikohtaista maailmanmestaruuskisaa Portugalin rallia kävivät muutamat kuskit Ruotsin lumilla hakemassa kuljettajakohtaisia pinnoja. Kenneth Erikssonille niitä tuli täydet 20 kappaletta Markku Alenin ottaessa 3. korkeimmat pisteet. Mutta sitten takaisin Portugaliin. Maailmanmestaruussarjan 3. osakilpailu on aina vaikea, ei oikein kenellekään sopiva. Katsotaanpa miten kisa oikein kulki. Vettä tuli avauspäivänä taivaan täydeltä ja odotettavissa oli todella liukkaat 4 päivää. Ensimmäinen pätkä oli perinteinen Super Special Stage, jossa pohjaajan jakoivat Sainz ja Alain. Markullehan Portugali on lähes kotikisa, sen verran on mies voittoja täältä kerännyt. Sitten päästiin varsinaisen rallin makuun. Karavaani suuntasi pohjoiseen ja Póvoa de Varzimiin. Heti ensimmäinen pätkä jouduttiin perumaan vesisateen tuodessa lähes koko vuoren rinteen tielle. Seuraavalla pätkällä ajoi Sainz sekunnin johtoasemaan Markun seuratessa haukkana perässä. Subaru tuntui toimivan hyvin asfalteilla, vai oliko sittenkin kyseessä vain Markun päättäväinen yritys, sillä samanlaisella autolla ajava Chatriot ei ehtinyt lähellekään. Johtopaikka vaihteli tiuhaan tahtiin, Markku meni ensin hetkeksi johtoon ja Sainz hävisi tuulilasin huurtumisen takia 39 sekuntia. Mutta sitten otti Markku väärät renkaat ja hävisi lähes minuutin. Nyt oli Saksan Armin Schwarzin vuoro ottaa johtopaikka. Saksalainenhan on ennenkin ollut kärjessä alkuvaiheiden asfalteilla. Juha Kankkunen ajeli varman tuntuisesti kisan 4. Fordien kisa ei kulkenut muiden kuin Delecourin osalta, sillä Alex Fiorio ja Malcolm Wilson suistuivat molemmat ja hävisivät tuloslistoon. Toyota-kaksikon jälkeen tuli lanssia vahva rintama, Biasionin johdolla, Oriolin seuratessa tiukasti vanavedessä. Hannu Mikkolalla oli ongelmia, vesipumppu ei toiminut ja öljyputki paukahti poikki, mutta 49 vuotta kesällä täyttävä vanha konkari jatkoi matkaa. Tauon jälkeen ajettiin 4 pätkää yön pimeydessä ja Delecour ajoi pahasti ulos, jonka jälkeen pätkä keskeytettiin hetkeksi. Saman kohtalon Delecourin kanssa koki kisan johtomies Armin Schwarz, jolle vauhti oli liikaa. Tommi Mäkinen ajoi murheista huolimatta kiinni N-ryhmän kärkeen. Toisella lenkillä päästiin soralle ja rankka vesisadekin hiukan hellitti.
Sainz nousi kolmannelta tilalta maailmanmestarin omalle paikalle eli kärkeen. Portugalissa aina hyvin viihtynyt Biassion sitä vastoin putosi tuloslistoilla. Markku Alén taisteli vaihdelaatikkomurheiden kanssa ja Subarun aski vaihdettiin peräti 2. Juha Kankkunen nousi pykälällä Mikkolan ohi. Kolmas lenkki alkoi Sainzin johdolla. Espanjalainen johti kisaa, mutta ei turvallisesti, sillä takaa hiilosti Jolly Clubin Lancialla Orion. Tehtaan Lancialla oli kolmantena Miki Biassion, joka jälleen tuntui viihtyvän hyvin Portugalissa. Markku kärsi tutusta viasta tehon puutteesta, vaikkakin Subaru tuntui nopealta asfaltilla, jotain oli vialla sorakelillä. Markun tallitoveri Ranskan François Chatriot kipusi ohi Hannu Mikkolan tallikumppanin Jesus Puraksen, sillä välin kun Hannun leikki loppui laturirikkoon. Tommi Mäkinen siirtyi tällä lenkillä N-ryhmän kärkeen, mutta Ford ei vielä tuntunut niin luotettavalta kuin olisi pitänyt. Viimeinen lenkki oli täynnä vaikeita Portugalin pätkiä, edessä oli vielä Arganiilin vuoristo. Sainz ei ollut yllätettävissä, sumua riitti ja Oriol yritti vielä tavoittaa voittoa, mutta vauhti oli niin huimaa, että ranskalainen tunnusti, ettei hänen kyvyt enää riitä näissä olosuhteissa kuin kakkostilaan. Massimo Biasionia ei auttanut edes kova kokemus, kaksinkertainen maailmanmestari joutui tyytymään 3. tilaan. Liekö 2 saavutettua mestaruutta riittävästi sympaattiselle italialaiselle? Riskinotto on selvästi vähentynyt. Juha Kankkunen ajeli varmasti 4. Juha kaksikko ei myöskään pystynyt taistelemaan kärkivauhdissa, mutta olihan laukaalais-espoolaisella kaksikolla tähtäimessään 3. maailmanmestaruus, joten pisteitä kannatti vielä kauden tässä vaiheessa varmistella. Markku Alén oli 5., mutta ohjaustehosti reistaili sen verran, että tallitoveri Chatriot sujahti hetkeksi ohi, mutta vain hetkeksi, sillä tallin johto määräsi ranskalaisen hidastamaan ja antamaan Markulle 5. sijaan. Espanjan Jesus Puras otti 7. tilan Chatriot jälkeen. Belgian de Mevius voitti N-ryhmän, sillä kaikeksi harviksi joutui Tommi Mäkinen keskeyttämään vaihdelaatikon hajoamisen viimeisellä lenkillä N-ryhmän johtoasemasta. 5. kerta toden sanoi Carlos Sainzille ja Louis Moyalle. Tässä heidän voitonjuhla. Espanjalaisen ensimmäinen Portugalin voitto tuli lähes 50 sekunnin marginaalilla. MM-pisteiden tavoittelijat viettivät perinteisesti pääsiäistä Itä-Afrikassa Keniassa. Poikkeuksellisen pitkässä 6 päivän kisassa ennakkosuosikeiksi nousivat jo lähtölavalla muutamat nimet. Juha Kankkunen oli safarissa aina vahvoilla, ajoihan laukaalainen täällä uransa ensimmäisen MM-voiton vuonna 1985. Pahin uhka MM-sarjassa Espanjan Matadori lähti safariin vasta 2. kertaa. Ensimmäinen lenkki suuntasi Nairobista kohti lomakaupunki Mombasaa, jossa ralli ei pitkään aikaan ole käynytkään. Ensimmäisellä superpätkällä kiilasi Miki Biassion kärkeen, Juha Kankkusen tehdessä tuttavuutta olkipaalien kanssa. Mutta tämä ei vielä mitään merkitse, ja täällähän muutenkaan ei pätkäajat ole ratkaisevia, sillä kaikki osuudet ajetaan yleisen liikenteen seassa ja erot syntyvät myöhästymisminuuteista. Eli järjestäjä antaa jokaiselle osuudelle ihanneajan, johon kaikki pyrkivät. Tuo aika sisältää myös huoltoajan, joten siihen ei kukaan pysty, ja näin voittaja on se, joka lopussa on vähiten myöhässä järjestäjien ihanneajasta. Numerolla 1 liikkunut Jorge Recalde kärsi rengasrikon ja Sainz sai argentiinalaisen kiinni ja nousi Taitahillsin jälkeen kisan kärkeen. Nissan esitteli uudet Sunny GTIR täällä 3 auton voimin. David Llewellyn hävisi paljon ja kolaroi vielä huoltopaikalla kanssakilpailijan kanssa niin raskaasti, että edessä oli keskeytys. Stig Blomqvistin ja Mike Kirklandin kisa myöskin kulki kompuroiden. Toinen lenkki toi kilpailijat Mombasasta takaisin Helsingin kokoiseen Nairobiin. Toyota oli vahvoilla vaikeissa olosuhteissa ja Valdegor hujautti tämän osuuden ilman aikasakkoa nousten Sainzin jälkeen 2. Afrikan taktiikan hyvin tunteva Juha kaksikko kiilasi 3. jättäen taakseen puhkeavien renkaiden kanssa taistelevan Jorge Recalden. Mutta vielä huonommin meni Biassionilla, joka ajoi kolarin ja joutui keskeyttämään. 3. lenkki lähti perjantaina ja oli pituudeltaan taas parin pienoisrallin mittainen, eli 748 kilometriä. Carlos Sainz jatkoi johdossa, mutta yhtä helppoa ei ollut Valdegordilla. Ruotsalainen lipsautti nurin ja putosi 3. Myöhemmin kytkin häiriöt pudottivat vielä sijoitusta parilla pykälällä. 3. Toyota oli sympaattisen ruotsalaisen Mikael Erikssonin käsissä. Ruotsalaisella oli perin vähän MM-rallistartteja tiedossa, joten miehestä oli nuoresta iästään huolimatta tulossa
Ei asfaltti, vaan Afrikka-spesialisti. Juha Kankkunen näytti jälleen valttikorttinsa Afrikassa ja nousi muiden takellellessa kakkoseksi. 4. lenkki oli pituudeltaan jälleen tyypillistä safaritasoa. Matkaa oli kuin reilusti Helsingistä Rovaniemelle, eli 835 kilometriä. Tämä osuus suuntasi kohti Ugandan rajaa ja Eldoretin kaupunkia. Sainz avasi päivän reippaassa johtoasemassa, mutta päätti päivän jousitus- ja ohjausvaikeuksien takia vain 4 minuutin kärkiasemassa. Huomatkaa, vain 4 minuuttia. Se vastaa Afrikassa noin 4 pikataivalrallin sekuntia. Kankkunen ajoi ehjän päivän. Lancia osoitti jälleen mahtinsa. Italialaistallilla on vankka ammattitaito kaikissa olosuhteissa, ja vaikka Toyota on testannut paljon Afrikassa, on sitä tehnyt myös Lancia. Mikael Eriksson sujautti ohi Recalden, joten kyllähän totuuden nimessä täytyy sanoa, että voitosta taistelivat jälleen kerran vain 2 tallia, Toyota ja Lancia. Recalden takana nimittäin tuli Valdegård. Nissaneista Stigu ja Kökland olivat edelleen mukana ja varsinaisten huipputiimien jälkeen seuraavia. 5. lenkki oli pituudeltaan lähes 950 kilometriä ja se myös ratkaisi kaiken. Tiukka minuuttikamppailu, huomatkaa minuutti ei sekuntikamppailu, oli käynnissä Sainzin ja Kankkusen välillä, kunnes espanjalainen joutui keskeyttämään moottoririkkoon. Juha siirtyi selvästi kärkeen Mikael Erikssonin seuratessa kakkosena. Huimia eroja kuvastakoon se, että Recalde oli 3. 10 Erikssonia perässä, siis minuuttia ei sekuntia. Ja 4. ajava Björn Valdegård puolestaan oli jäänyt argentiinalaisesta tunnin verran. 6. ja viimeinen lenkki oli sitten vähän kesympi, vaivaiset 383 kilometriä. Nissanin uusi auto otti ensimmäisessä MM-rallissaan sijat 5 ja 6. Valdegårdin murheetkaan eivät estäneet lähes 50 rallin historian ensimmäistä maailmanmestaria ottamasta 4. tilaa. Jorge Recalde todisti Lancian iskukyvyn olemalla 3. Mikael Eriksson paransi edellisvuotista 3. sijaansa pykälällä ja voittoa juhli kukapas muukaan kuin 32-vuotis syntymäpäiviä viettävä Juha Kankkunen yhdessä Juha Piirosen kanssa. Lancia oli jälleen kerran osoittanut mahtinsa, vaikka auto ei tehoiltaan olekaan Toyotan veroinen, on se kuitenkin varmuudellaan maailmanmestari Ainesta niin merkkien kuin kuskienkin sarjassa, joka tämän kisan jälkeen on entistä tiiviimpi. Kesän alkajaisiksi suunnisti maailmanmestaruusruletti Kreikkaan. Edessä oli vaativa kisa huonokuntoisilla teillä. Reitti oli hiukan muuttunut ja nyt oli ensimmäistä kertaa sitten vuoden 1985 mukana myös lenkki Peloponnesoksen niemimaalla. Tässä muutamia tunnelmia kisan aattona. Täällä ei voi ajaa täysillä sillä lailla oikein repii, mutta se, että tämä on yksi tärkeä kilpailu, jos sanotaan ajaa 3 joukkoa ja hienous voittaa. En mä usko, että autossa on mitään ongelmia. Harjoitteluaikana mä jättiin monta tuhat kilometriä, eikä ollut mitään ongelmaa. En pelkää autoa niin hirveästi. Nyt teillä on uusi moottori, onko se merkittävästi tehokkaampi? Kyllä se on tehokkaampi. Siinä on jonkin verran enemmän hevosvoimia ja laajempi käyttöalue. Eli se vääntää ja sitten menee myöskin yläkierroksilla. Sinulla on voimansiirto vaihtoehtojärjestelmiä tuossa autossa. Minkälaista tekniikkaa käytät? Kyllä mä ajan vanhalla systeemillä koko ajan. Et sitten katsotaan, jos ei sillä kerkeä, niin koitetaan sitä toista. Jos ei silläkään kerkeä, niin sitä voi lähteä kotiin. Kilpailun keskuspaikkana oli jälleen Lagonissin lomakeskus noin 30 kilometrin päässä maan pääkaupungista Ateenasta. Ensimmäinen pätkä oli perinteinen yleisölle tarkoitettu superspesiaali, pituutta 5 kilometriä. Lähtöluettelo oli jälleen kova. Mukana oli peräti 14 FISAn ykköskuumaa kuskia ja suomalaisedustus vahva. Tallikuskien lisäksi matkaan lähti myös Minna Sillankorva, jolla oli tähtäimessä naisten epäviralliset MM-pisteet. Toyotat aloittivat vahvimmin ja kaksikko Sainz-Schwarz jakoivat pohjaajan. Maailmanmestaruuspisteissä 3. oleva Didier Oriol oli heti seuraava. Hannu Mikkola kärsi heti ykkösellä rengasrikon ja hukkasi 20 sekuntia. Harmittaa tietenkin, että ei pääse ajaa ekaa pätkää ilman huolia. Ne tutki sen nyt, niin siinä oli joku tuommoinen rautalanka mennyt sivusta sisään. Minna Sillankorva yhdessä italialaisen kartturinsa Michella Marangonin kanssa siirtyi heti alussa Astra-tiimin Lanciallaan naisten luokan kärkeen.
Nissanit olivat mukana toista kertaa maailmanmestaruustasolla, kuljettajina Ruotsin Stig Blomqvist sekä Englannin rallimestari David Llewellyn. Mutta ei ollut vielä Nissanissa tehot kohdallaan, vaikka muuten japanilaistiimin toiminta oli vakuuttavan näköistä. Uusi tietokonejärjestelmä viestittää yli 100 anturin voimin tietoa lentokoneen satelliitin kautta huoltoautoihin, jossa auton tekniikkaa voidaan seurata koko ajan pätkillä. Teoriassa olisi mahdollista jopa muuttaa auton säätöjä kesken pätkän. Tähän kokeiluun ei vielä kuitenkaan lähdetty. Varsinainen kisa starttasi siirtymällä Ateenan ruuhkaisten katujen läpi ja aika kävi tiukalle. Niin tiukalle, että Kenneth Eriksson ajoi kuorma-auton perään ja menetti huollossa 14 minuuttia, joka rapsahti rasitteeksi ruotsalaiselle. Siitä sisuuntuneena Kenneth aloitti uudella Evoluutio-mitsulla mahtavan kirin ja takoi pohjat 7 seuraavalle pätkälle, nousten sijaluvulle 14 ja todistaen samalla uuden Mitsun voimavaran. Carlos Sainz ei oikein viihtynyt ensimmäisen auton paikalla, eikä autokaan tuntunut oikein sopivan Kreikan kivikkoisille teille. Viimevuotista ja samalla uransa ensimmäistä MM-voittoa puolustava espanjalainen roikkui kuitenkin kärjen tuntumassa. Juha Kankkunen hallitsi kisaa lähes koko päivän ja Lancian vankka kokemus vaikeista kisoista näkyi koko ajan, sillä kakkospaikalla oli Didier Oriol, joka kuitenkin päivän päätteeksi kiilasi Jolliklubin Lanciansa johtoon. Miki Biasion oli liikkeellä uudella voimansiirrolla varustetulla Lancialla, mikä oli hiukan riskipeliä ottaen huomioon olosuhteet. Markku Alenin kisa käynnistyi takkuisesti. Mies joutui yrittämään kaikkensa huonosti käyvällä koneella, mutta kärki karkasi uhkaavasti. Fordin leirissäkään ei ollut iloisia naamoja. Delecourilla oli sytytysongelmia ja Fioriolta sekä Wilsonilta pamahti etuperä ja Wilsonin kolari siirtymällä aiheutti vielä huollolle lisää pääpainoa. Timo Salosen Mitsu ei käyttäytynyt läheskään samalla tavalla kuin tallitoveri Erikssonin auto ja hämeenlinnalainen kokeili toisenlaista etuperää. Nissanit puursivat mukana, mutta ei ainakaan vielä mitenkään hätkähdyttävän kovaa. Minna Sillankorva johti ylivoimaisesti naisten luokkaa. Kisan 3. päivä oli myös pisin, peräti 21 erikoiskoetta. Tässä päivässä oli ratkaisun aineksi. Carlos Sainz löysi aamulla ajovireen ja alkoi ajaa kärkeä kiinni. Oriol hävisi 10 sekuntia yhden pätkän lähdössä ja tämä avasi Kankkuselle oven kärkipaikalle. Sainz ja Oriol kamppailivat kakkostilasta. Espanjalainen oli jo tuntumassa, kunnes menetti rengasrikkoon puolisen minuuttia. Mutta hetkeä myöhemmin katkaisi Oriol vetoakselin ja Carlos oli kakkosen. Ruotsin Kenneth Eriksson teki vakuuttavaa jälkeä ja ajoi pohjat toisensa perään, mutta sen verran oli rasitteena AT-pinnoja, että sijoitus ei juurikaan parantunut. Timo Salonen sai hetkeksi Mitsun kääntymään paremmin ja nousi 5. vain joutuakseen keskeyttämään ohjauslaitteiden murenemiseen. Massimo Biasion testaili Lanciansa 4. ja sitä voisi pitää loistavana suorituksena, mutta kyllä oli muilla murheitakin. Toyotista Sainz oli ainoa, joka sai ajaa ehjää päivää. Schwarz katkoi vetoakselin ja ajeli välillä kolmipyöräisenä, kun taas Mikael Eriksson rikkoi tasauspyörästön ja otti AT-pinnan. Kreikan tiet todella kuluttivat autoja, sillä Markku Alen otti yli 3 minuuttia AT:ta peränvaihdon takia. Ei paistanut päivä Fordin joukoillekaan. Ensin lähti tuloslistoilta François Delecour, sitten petti ripustus Wilsonilta ja lopuksi vielä Alex Fiorionkin oli siirryttävä laulukuoroon kadonneen eturipustuksen takia. Akropolis-rallin tiet olivat jälleen näyttäneet hurjan luontonsa. Hannu Mikkola mahtui hyvin 10 parhaan joukkoon, mutta ei ollut veteraanilla asiaa kärjen tahtiin. 10 sakissa keikkui nyt kaikkien keskeytysten jälkeen Stig Blomqvist parhaana Nissanilla. Kenneth Eriksson nousi päivän lopuksi mahtavalla pohja-aikatehtailullaan 6, mutta se ei paljon lohduttanut, sen sijaan lohtua toi Mitsubishin iskuvoima. 18 pohja-aikaa 21 mahdollisesta oli vaikuttava. Kisan viimeinen lenkki oli pitkä ja käsitti yhteensä 16 erikoiskoetta. Carlos Sainz lähti ensimmäisenä autona liikkeelle ja joutui pistämään kaikki peliin. Raju yritys kostautui rengasrikkona, samoin kävi Oriolille, joten Kankkunen kiipesi kärkeen ja ajoi vielä parit pohjat, ennen kuin pääsi juhlimaan voittoa, joka oli siis toinen tällä kaudella. Uuden-Seelannin ralli on aina ollut niin järjestelyltään kuin tiestöltäänkin kuskien keskuudessa pidetty kisa. Seuraavassa Markku Aleen luonnehtii tulevaa koitosta. No
mitä, tässä on fiilikset on ihan hyvät, että kaikkihan tänne tuli melkein suoraan Kreikasta ja tämä kun ei ole merkkikohtainen, niin täällä on vain ohjaajille pisteet, että tämä on niin kuin vähän kaikille ekstra kilpailu, mutta tämähän on yksi maailman parhaimmat rallitiet, että mä itse henkilökohtaisesti tykkään näistä teistä, että nämä on yksi, jos ei parhaat rallibaanat. Markun lisäksi kisaan lähti Juha Kankkunen sekä viime vuoden N-ryhmän voittaja Tommi Mäkinen, jonka Cosworth ei vielä ollut tarpeeksi luotettava, joten alla oli jälleen tuttu Mitsubishi. Muista kärkinimistä mainittakoon lähes kaikki MM-kisat tällä kaudella urakoinut kaksikko Carlos Sainz ja Didier Oriol sekä ainoana Mazdana viivalle ilmestynyt Ingvar Carlsson. Ensimmäinen pätkä oli illan pimeydessä ajettu yleisöpyrähdys. Pätkä oli niin lyhyt, että pohjat jakoivat Oriol, Kankkunen ja Aleen. Sainz seurasi 2 sekunnin päässä. Ensimmäinen lenkki alkoi sateisissa merkeissä. Onhan Uudessa-Seelannissa heinäkuussa talviaika, joten keli ei ollut paras mahdollinen ja liukasta tuntui riittävän. Carlos Sainz aloitti heti maailmanmestarin ottein ja piiskasi Toyotansa ohi Kankkusen ja kärkeen. Juha tiesi minkälaista taktiikkaa täällä pitää noudattaa, vaikka edellisestä visiitistä oli vierähtänyt jo 5 vuotta. Didier Oriol pyörähti heti aamun alussa ja jarrumurheet myöhemmin päivällä verottivat vielä lisää aikaa, mutta helppoa ei ollut muillakaan. Ingvar Carlssonilta loppui polttoaine kesken pätkän ja ruotsalainen putosi häntä päähän. Markku Alenin Subarussa oli tehoa kuin Acropolis-autossa. Täällä olisi kuitenkin tarvittu raakaa voimaa. Sitä ei ollut tarjolla ja suomalainen antoi kärkikolmikon mennä menojaan, muutakaan ei voinut. Carlos Sainz repäisi päivän mittaan 20 sekuntia kaulaa Juhaan ja Oriolin vaikeudet sen kuin jatkuivat. Tuulilasin pyyhkijät vihoittelivat puolen minuutin verran ja ranskalainen putosi kärjen kyydistä. Tommi Mäkisen kisa alkoi hyvin ja huonosti. Puuppolan mies otti heti paikkansa kärjessä, vaikka kärsikin sähkömurheista, jotka onneksi kuitenkin saatiin kuntoon. Toinen lenkki sujui Carlos Sainzin tahdittamana. Espanjalainen ei ollut yllätettävissä ja kelikin alkoi parantua, tiet kuivuivat ja johto kasvoi. Juha kaksikko teki kaikkensa ja yritystä riitti. Sen todistaa yksi pyörähdyskin, joka ei ainakaan auttanut asiaa. Pieni ojassa käyntikin päivän loppupuolella verotti aikaa, mutta kakkostilakin toisi mukavasti kallisarvoisia maailmanmestaruuspisteitä. Maailmanmestaruuden takiahan täällä oltiin. Didier Oriol pystyi aamun alussa uhkaamaan Juhaa, kunnes sitten etuperä rikkoontui ja ranskalainen putosi taas samoihin asetelmiin kuin oli ollut aamulla. Markku ihmetteli kärjen vauhtia, vaikka Lauttasaarelainen käytti kaiken tien hyväkseen, ei sekään auttanut ja kolmikko edellä painui koko ajan vääjäämättömästi karkuun. Tommi Mäkisen hyvin alkanut kisa päättyi ylivoimaisesta N-ryhmän johdosta, kannen tiivisteen hajoamiseen ja edessä oli pitkä kotimatka. Kolmas lenkki käynnistyi Rotorman yleisöpyrähdyksellä ja nyt oli Juhan pakko pistää kaikki peliin. Mutta kolmannen päivän 11 erikoiskokeen aikana ei tilanne muuttunut ja laukaalainen joutui tunnustamaan Matadorin nopeammaksi. Uuden-Seelannin ralli oli Carlos Sainzin juhlaa ja mies vahvisti asemiaan kärjessä. Didier Oriol ajoi ehjän päivän ja ranskalainen nautti hyvistä sorateista, tosin kolmas sija oli ainoa mitä ranskalainen pystyi ajamaan. Markku Alen alkoi tyytyä sijoitukseensa, 3 kärki meni uskomatonta vauhtia. Tässä mies luonnehtii kisan kulkua omalta osaltaan. Noin meidän tietokone oikutteli, että mä ajoin itse niin kovaa kun mä pääsin ja noin 3 kaveri edessä, niin ei mulla mitään jakoa heille. Jollakin pätkillä mä pärjäsin niille, mutta ne meni kovempaa kerta kaikkiaan. Kilpailun viimeinen päivä oli jälleen liukas, mutta yritys alkoi olla ohi ja Carlos Sainz sai jo suhteellisen rauhassa ajella voittajaksi. Juha Kankkunen otti arvokkaat 15 pistettä ja ero maailmanmestaruuspisteissä Sainziin oli nyt 22 pinnaa. Didier Oriol oli jälleen kolmas, tasaiset ajot kauden kisoissa pitävät ranskalaisen M-pisteissäkin vakuuttavasti kolmantena. Matkaa Juhaan on tässä vaiheessa 21 pistettä. Ingvar Carlsson sinnitteli maaliin ja nousi sijaluvulta 48 kahdeksanneksi, ajamalla vielä viimeisenä päivänä parit pohjat. Ja tässä lopuksi Carlos Sainzin Luimoijan voitonjuhla. Kaikki osaset kohdalleen. Varaosat ja tarvikkeet. Osaset liikkeistä kautta maan.
Ammattitaito, nopeus ja tyylikkyys ovat ne syyt, miksi niin monet kilpaajat ja yritykset ovat valinneet Tarratalon toteuttamaan teippauksensa. Silloin kun sinä haluat erottua eduksesi, valitse Espoon Tarratalo. Kaiken maailman teippaukset autoista mainostauluihin. Tämänkin auton teippauksessa olen luottanut Tarrataloon. Ennen suurajoja matkasivat maailmanmestaruuspisteiden tavoittelijat kauas Etelä-Amerikkaan Argentiinaan ja sen pääkaupunkiin Buenos Airesiin, josta startti tapahtui. Kuskien lisäksi oli paikalla Suomesta Pisan tarkkailijana Simo Lampinen. Kisa on ajettu monta vuotta, nämä kuljettajat tuntuu pitäväsi kaikki kerran. Se on selkeä pikataivalkilpailu, selkeä soralla ajettava kilpailu, missä on niillä superspesiaalipätkillä, näillä lyhkäisillä, jotka on Cordoban lähellä, joka on niin tämä pääkaupunki siellä, niin siellä on tosiaan niin 30-40 000 katselijaa ja muutenkin on paljon katselijoita. Kerran sekin on miljoona kaupunki, siellä asuu noin 1,5 miljoonaa ihmistä Cordobassa, että siellä yhtäkkiä niin tämmöinen tapahtuma, joka on suurin siinä maassa oleva urheilutapahtuma, niin sehän kerää valtava yleisöjoukko. Lanssialla oli paljon pelissä ja se näkyi lähtöluettelossa. Massimo Biassion, isäntämaan Jorge Recalde, Juha Kankkunen, Didier Oriol ja Gustavo Trelles olivat ehkä kovimmat lenkit. Vastaansa tämä joukko sai toista MM-titteliä metsästävän Carlos Sainzin sekä toisella Toyotalla pitkään lomailleen Ruotsin Mikael Eriksson. Ensimmäinen lenkki suuntasi Buenos Airesista kohti Cordobaa ja Oriol kiilasi heti alussa kärkeen. Carlos Sainzin Argentiina ei alkanut suunnitelmien mukaan ja rengasrikko pudotti espanjalaisen takaa-ajajaksi. Massimo Biassionilla on kova kokemus Etelä-Amerikasta ja italialainen kiilasi ensimmäisenä tehdaslanssiana Oriolin jälkeen kakkoseksi. Juha Kankkunen turvasi lanssioiden kolmoisjohdon pitäen takanaan Mikael Erikssonia, joka parhaana Toyotana oli ennen Sainzia 4. Toisella lenkillä aloitti Carlos mahtavan kirin ja tuli kuin hurmiossa takaisin illalla Cordobaan 3. Mies oli saanut ajettua 1,5 minuutin menetystään takaisin reilut 50 sekuntia. Didier Oriol piti koko päivän kärkipaikkaansa. Ranskalainen tuntui viihtyvän hyvin näillä poluilla. Siitä kertoo minuutin johtoasema ennen Massimo Biassionia, joka olisi seuraavana päivänä hätää kärsimässä Sainzin kanssa. Mikael Eriksson joutui luovuttamaan nopeimman Toyotan paikan tallitoverilleen, mutta oli edelleen 4. Juha Kankkunen kärsi hammastankovaikeuksista ja se pudotti laukaalaisen Erikssonin taakse 5. ja matkaa johtoasemaan alkoi jo tässä vaiheessa olla liikaa. Itävallan Rudolf Stoll ajelee vanhoilla päivillään aina vähän kauempana olevia kisoja. Nyt loppui kuitenkin Audi-miehen laulu konerikkoon. Juha Kankkusen lisäksi oli Suomesta naisten epävirallista MM-titteliä metsästämässä Minna Sillankorva A-ryhmän lanssialla. Hämeenlinnalaistyttö oli ajanut hienosti ja oli kiinni yhdessä MM-pisteessä 10. sijallaan. Naisten pinnoja oli tulossa täyden. Naisten pisteethän edellyttävät sijoittumista yleiskilpailussakin 20 parhaan joukkoon, ja sen lisäksi titteliä ajatellen pitää startata 7 MM-ralliin vuoden aikana. 3. päivä oli sitten hallitsevan maailmanmestarin Carlos Sainzin juhlaa. Mies oli todella elementissään ja kipusi kärkeen. Didier Oriolilta irtosi turboletku ja johto meni siihen. Massimo Biasio joutui ajamaan Oriolin pölyssä ja menetti kallisarvoisia sekunteja. 4. Argentiinan voitto alkoi luisua käsistä. Juha kaksikolla oli edelleen vaikeuksia ohjauksen kanssa ja se piti suomalaiset 4. Mikael Erikssonilla oli vaikeuksia vaihdelaatikon kanssa ja ruotsalainen putosi Juhan taakse 5. Minna Sillankorva oli edelleen 10. Kisan viimeinen päivä oli Carlos Sainzin ja Massimo Biassionin välien selvittely. Sainz oli kuitenkin jälleen vahvempi ja näytti venymiskykynsä. 8 sekuntia ei ole paljon, mutta se riitti kauden 5. voittoon. Massimo Biassion ei voinut muuta kuin laskea sekunteja, joita hävisi Oriolin pölyssä. Enemmän niitä meni kuin 8, se on varmaa, mutta tämä kaikki kuuluu pelin henkeen. Didier Oriol ei vieläkään saanut sorakisan voittoa, mutta 3. tila piti ranskalaisen mitalleissa kiinni. Parhaana suomalaisena ajoi maaliin Cordobaa Juha Kankkunen, 4. tila toi ihan mukavat pisteet ja maailmanmestaruusarvon osalta kaikki oli vielä auki. Tallikaveri Jorge Recalde toi lanssiansa 5. ja Minna Sillankorva otti elämänsä ensimmäisen MM-pisteen sijoittumalla 10. ja siirtymällä jo lähes varmaksi naisten maailmanmestariksi.
Kausi oli edennyt meille suomalaisille niin mielenkiintoiseen kisaan eli Jyväskylän suurajoihin. Maailmanmestaruustilanne vielä tässä vaiheessa kautta näytti suomalaisittain synkältä. Sainzilla oli 5 voittoa Juhan 2 vastaan. Didier Oriol oli selvästi kolmantena ja näiden kaverusten kesken jaettaisiin myös mitalli. Carlos Sainz otti viime vuoden voittajana myös valtikan käteen alussa, mutta Juha Kankkunen oli päättänyt monen vuoden yrityksen jälkeen liittää merittilistalleen kotikisan voiton. Markku Alén on aina ollut nopea suurajojen ensimmäisellä lenkillä, eikä tämäkään vuosi tehnyt poikkeusta. Ja illan tauolla Markku ja Ilkka johtivat kisaa. Carlos Sainz siirtyi Laajavuoreen 2, Juhan seuratessa 5 sekunnin päässä 3. Seuraavana oli Fordin pestin tähän kotikisaan saanut Ari Vatanen, jonka perässä tuli sensaatiomaisella ajollaan Basti Lindholm, jonka uudenkarhea Cosworth toimi hienosti ja espoolainen teki yhtä uransa parhaista suorituksista. 27. kertaa suurajoihin startannut Hannu Mikkola aloitti 12, pitäen takanaan seuraavalla sijalla uutta tallitoveriaan Tommi Mäkistä. Perjantaina siirtyivät kilpailijat Jyväskylästä Pieksämäelle ja sieltä taas takaisin Jyväskylään. Toisen päivän alussa Hannu yltyi sellaiseen yritykseen, että matka lipsahti nurin. Kääntötalkoissa meinasi kartturi Jonni Johanssonille käydä huonosti. Ruotsalainen selvisi tilanteesta kuitenkin hauskemman puoleisella ojaan kaatumisella. Ja näin oli Hannu jälleen matkalla. Juhan kotiteillä Laukaan kupeessa nousi Sainz kärkeen, Juhan seuratessa perässä ja Markku jätettiin 3. Oriol viihtyi hyvin soralla ja siirtyi 4. Timo Salonenkin sai ajovireestä kiinni ja oli 5. Liian pitkä perävälitys kuitenkin haittasi. Vatanen pyörähti 6. ja kannoilla oli edelleen hienoa kisaa ajava Sebastian Lindholm. Tommi Mäkinen teki myös mainiota debyyttiä tehdasautolla ja nousi 10 parhaan joukkoon. Illalla Jyväskylässä asetelmat oli suunnilleen samat kuin Pieksämäelläkin ja 3. päivää odoteltiin jännityksellä. Lauantaina ajettiin Tampereelle ja sieltä takaisin keskuspaikkaan Jyväskylään. Sainz ja Kankkunen kävivät kissa- ja hiirileikkiä koko päivän. Espanjalainen pysyi kuin pysyikin Juhan edellä. Markku Alén eksyi reitillä ja putosi. Ari Vatanen sivalsi Fordin tyylipuhtaasti nurin ja myös tuupovaaralainen oli menossa alas tuloksissa. Didier Oriol ajoi virheetöntä kisaa ja kiipesi 3. Nyt oli tuloslista taas saman näköinen kuin maailmanmestaruuspistetilastokin. Salonen oli 4. ja tasauspyörästön lukonvaihto paransi vauhtia. Mutta katsotaanpa tässä vaiheessa hiukan huoltotunnelmia. Kyllä mä nyt yritän koko ajan kuitenkin, mutta en tiedä, ei oikein fiilistä ollut silleen, että Carlos on mennyt kovempaa tänään, mutta koitetaan mennä nyt. Miten nuotti pitää? Nuotti pitää hyvin, mutta vauhti vähän horjuu. Kyllä me koitetaan mennä, mutta en mä tykkää ajaa tuolla levylukolla, mutta se on pakko näköjään pitää, kun se antaa vauhtia kumminkin sen verran enemmän. En nyt oikein yritettykään se hirveämmin tulla, tasaisesti on tultu, mutta ehkä sais pikkasen leveämpää rengasta olla tonne, kun on niin kovaa tietä ja lämmin keli, niin se voisi vähän pysyä paremmin tiessäkin. Sebastian Lindholm putosi tuloslistoilta, rengasrikon seurauksena särkyi tietokoneboksi ja hieno kisa oli jätettävä siihen. Hannu Mikkola nousi hyvin tuloslistoilla ja hyvin ajoi myös ensimmäistä kisansa täysiverisellä A-ryhmäläisellä Markus Grönholm, vaikkakin bussi oli kaatanut kertaalleen. Illan pimetessä muuttui sitten kaikki. Sainz suistui ulos ja Juha siirtyi kaipaamalleen paikalle kärkeen, Oriolin ollessa 2. Samalla oli Lancia varmistamassa merkkikohtaista MM-titteliä. Lanssioiden jälkeen tuli 2 Mitsua ja sitten vasta Sainz 5. Viimeisenä päivänä ratkottiin sitten kaikki sijoitukset. Markku Alén keskeytti loppumetreillä ja Busse Grönholm kaatoi vielä toisen kerran, mutta tuli maali. N-ryhmän voittajaksi kruunattiin Mitsumiehet Jokke Puhakka Keijo Eerola, jotka ajoivat taktisesti loistavan jyskälän. Ari Vatanen toi pettyneenä Cosworthin 8. Edessä oli Mats Jonsson, joka hävisi Tommi Mäkiselle 42 sekuntia. Tommin suoritus oli loistava, ja se palkittiinkin seuraavalla viikolla Nissanin tallisopimuksella. Carlos Sainz tuli 5, mutta jälkeenpäin kuultiin, että Timo Salonen diskattiin väärästä polttoaineesta, joten kaikkien sijoitukset paranivat pykälälle. Kennet oli siis 3.
Oriol toinen ja 11 kerta toden sanoi Juha Kankkuselle ja Juha Piiroselle. Vihdoinkin juhli tämä kaksikko kotikisan voittoa. Maailmanmestaruustilannetta ajatellen olivat voitot nyt 5-3 Sainzin hyväksi. Kolmatta kertaa maailmanmestaruussarjassa ajettava Australian ralli muodostui myös kolmannen kerran Juha Kankkusen voitonjuhlaksi. Kilpailun tuomarina toimi Simo Lampinen, joka ystävällisesti toi meille tuomisina kasetin ja kertoilee tässä seuraavassa vähän tunnelmia kengurumaan kisasta. Jos oli ihan mielenkiintoistakin olla tuomarina siellä tänä vuonna, kun vuosi aikaisemmin olin niin FISAn tarkkailijan siellä, niin näki nyt tavallaan, että millä tavalla se kilpailu oli kehittynyt ja Pirskati hyvin täytyy sanoa, että oli kehittynyt. Siitä syystä, kun mä katson tässä näitä mun kuvia sieltä, niin tämä on sieltä ensimmäiseltä pikataipaleelta tyyppiä niin kuin Harju, superspesiaali nimeltään Nosebridge, keskellä semmoista erikoista aluetta niin Perthissä, missä oli noin 5-60 000 katselijaa. Mutta otetaan ja katsotaan tässä, että miltä se näyttää. Tässä me nähdään nyt, millä tavalla nämä autot niin kuin menee. Ne oli sulkenut 3 kilometrin tien katujen välissä, niin että ne tuli samoihin risteyksiin, ne oli betoniporsaat vaan välissä. Ja ne oli tehnyt semmoisen duunin, siellä on noin 250 betoniporsasta. Tossakin me nähdään nyt just miten Carlos ja Juha, niin millä tavalla ne hakee niin kuin laidasta laitaa. 2 metrin aita, tehty 6 kilometriä aluetta, sen 3 kilometrin pikataipale, koko matka, aivan kuin Formula 1 turvallisuus oli tehty tähän koko systeemiin. Silloin ajettiin lauantai-iltana aikaan, jolloin on kaikista eniten katsojia. Siellä on kävijöitä noin 15-20 000 jo semmosena, ja nyt oli ehkä 50-60 000, sanotaan niin kuin parhaimmillaan. Toinen päivä oli tiukka, tiet olivat liukkaita, mutta kärkinimiä se ei hätkäyttänyt, ja tuttu taistelu kaksikko Kankkunen Sainz tässä järjestyksessä menivät kärjessä. Mitsubisin parhaasta panoksesta vastasi Kenneth Eriksson. Samoilla sekunneilla päivän puolivälissä oli Ranskan Didier Oriol. Päivätauon jälkeen jatkui raivoisa meno kärjessä, kunnes Juha kärsi rengasrikon pitkällä pätkällä ja Carlos Sainz siirtyi johtoon. Markku alkoi tyytyä jo heti alussa asetelmiinsa. Mies tiesi, että ilman suunnattomia riskejä ei näillä tehoilla parempaan pysty. Päivän päätteeksi ajettiin pari asfalttipätkää yleisön iloksi, mutta sen piti vain olla pientä iltalämmittelyä. Toisin kuitenkin kävi. Sainz kaatoi risteyksessä Toyotansa reiluksi 1,5 minuutiksi ja niin sai Juha ajaa iltatauolle kärkipaikalla. Tilanne näytti hyvältä. Oriol nousi kisan kakkoseksi ja oli vain 6 sekunnin päässä Juhan takana, joten ei saanut laukaalainen vielä huokaista helpotuksesta. Kankkunen now took the lead as Frenchman Didier Auriol, also in a Lancia, slipped into second ahead of Eriksson. Tässähän näkee nyt silloin sunnuntai-aamuna, niin Carloksen ilme on tosiaan tiukka tässä ennen sitä ensimmäistä rollercoaster-pätkää, joka on vuoristorata näin suoraan käännettynä. Ja se tiukka pätkä. Ja tässä Juhalla on niin kuin huomattavasti kevyemmän tuntunen ilme tuossa kohdassa vielä. Ja Juha, hyvä taktiikka. Se kypsyttää niin kuin hienosti koko ajan Carlosta. Ja niin tuntuu menevän näillä Juhilla niin kuin tämä systeemi tosiaan niin kuin hyvin. Ja nyt lähdetään sille pätkälle siinä Carlos sen nähdään tässä nyt, kun se tulee tätä metsäosaa, nyt nappaa sisäpuolen pyörä jo kiinni, että nyt alkaa vähän olla niin kuin kabiini täys käsiä niin, että varmasti on huolia. Ja tässä on otettu sisäkuva vielä siitä sitten, kun ne ajaa Luis Moijan kanssa, ja nyt on suoraan jonkun kaverin tekemää privaattifilmiä siinä, ja te näette, että ei montaa sekuntia mennyt. 4 sekuntia hävisi vaan pätkällä, 6 sekuntia meni koko tähän kaatoon. Ja tämä asia tulee nyt tässä päältä päin filmattuna. Nyt näkee, että tässä näin se menee jarrutus liian pitkälle, oikea reuna sisälle, ja eikä saa enää takaisin, eikä tohdi hellä enää jarrusta, eikä saa takaisin sitä, ja mikä tuuri, että se oli noin sileä se paikka, eikä osunut mihinkään pahaa. Siis tämähän on ilmiömäistä. Tämmöistä, niin kuin Juhan kanssa oli sen jälkeen juttu, että tämmöistä tuurihan ei ole kellään muulla kuin Carlos Sainzilla. Tämä on ihan mieletön. Sillä tuurillahan näköjään ei tahdo mikään niin kuin loppuu. Tässä on otettu Auriolin sisältä niin kuin kuvaa, ja me nähdään, miten se koko ajan niin kuin hakee tuossa vesiliirrossa. Tästä tulee nyt Auriol just tämmöiseen vesipaikkaan oikein. Ja
Te näette, että ei ole ihan helppoa tossakaan niin kuin löytää sitä tietä, eikä löydy sille Didierillekään se ihan helposti, kun se hakee tuossa tuon mäennyppylän yli. Et mun mielestä kyllä, niin siinä on kaveri, jota pitää ensi vuonna tosiaan niin seurata. Se on ehkä Juhan Carloksen ohella niin ihan suvereeni niin MM-tittelin tavoittelija. Nyt tulee Armin Schwarz, jolla jo reuna nousee ilmaan tossa. Et se jollain tavalla niin kuin samoja nuottia lähestulkoon luulisi käyttävän, niin näytti niin kuin nappaavan siitä, että se nosti se reuna, mutta sitten tämä Carloksen homma, niin tässä on nyt kuva, joka on kilometri ennen sitä paikkaa otettu ilmakuvaa tuossa ja vesilätäköt reilusti niin kuin loiskuttavat ja tässä tullaan siihen paikkaan, te näette nappaa sisältä ja siitä lähdetään menemään. Tuossa kohdassa luulee vielä, että mitä hemskat ja miten sieltä voidaan selvitä. Se on hurjan raju, mutta se on yksi onni, että ei missään kohdassa niin osu mihinkään kiinteeseen esteeseen. Et se on niin kuin se ainoa onni. Se pyörii hurjasti. Konepeltiä kun seuraan, se on 6 kertaa jemtti, kun se auto on tuossa noin. Miraculously, navigator Moyer was unhurt, but Sainz was injured. Is it just your neck a little bit sore or Didier Auriol held the splendorous command. Maanantaina ajettiin viimeistä edellinen lenkki, joka olikin koko kisan pisin reilut 750 kilometriä ja 13 erikoiskoetta. Aamu lähti käyntiin Oriolin tahdittamana, kunnes vetoakseli paukahti ja ranskalainen putosi kakkoseksi, joutuakseen myöhemmin päivällä keskeyttämään konerikkoon. Kankkunen nousi nyt selvään johtoasemaan. Pahin uhka Ruotsin Kenneth Eriksson oli jäänyt jo yli minuutin, kun edessä oli enää 1 päivä ja 4 pätkää. Markku Alén oli turvallisen tuntuisesti 4. eteen ja taakse oli matkaa 3 minuuttia. Ruotsin Ingvar Carlssonia ei onni suosinut, kovasta vauhdista lipsahti Mazda nurin ja ruotsalaisen oli luovuttava leikistä. Näin nousi Timo Salonen varmalle 5. tilalle. Juha kaksikko selvitti tiistain 4 pätkää ja näin juhlivat suomalaiset jo 3. kerran peräkkäin Australian rallin voittoa. Kenneth Eriksson on aina viihtynyt Australiassa ja nyt sai ruotsalainen kotiin viemisiksi 2. tilaa. Armin Schwarzin ensimmäinen MM-voitto on vain ajan kysymys, nyt oli saksalainen 3. Suomalaiset miehittivät 4. ja 5. tilan Alénin ja Salosen voimin. World Rally Championship win and his 3rd consecutive, a remarkable effort in Rally Australia. Australian jälkeen oli vielä jäljellä 4 osakilpailua. San Remossa näytti taas Juhan osalta heikolta. Kisa päättyi jo alkumetreille, mutta ei ollut sen helpompaa Sainzillakaan, joka vasta Schwarzin hiljennettua käskystä vauhtia tuli 6. Ensimmäistä kertaa ajettu Katalonian ralli Espanjan Barcelonassa muutti jälleen kaiken. Sainz keskeytti ja nyt ei Schwarzia pidättänyt mikään. Huippunopea, mutta hiukan epäluotettava saksalainen otti uransa ensimmäisen maailmanmestaruusvoiton Juhan kerätessä 15 pistettä. Tallien välisen herrasmiessopimuksen ansiosta ei kenenkään tarvinnut lähteä norsunluurannikolle, joten loppuhuipentuma jäi Englannin sateisiin metsiin. Eroa oli Kankkusen hyväksi 7 pistettä, mutta nyt ratkaisisi se, kumpi tulee ensin maaliin. Ensimmäinen lenkki lähti Harrogateista mikkihiiripätkien eli puistojen kautta kohti Chesteriä. Markku Alén avasi kisan räväkästi. Olihan tämä helsinkiläisen viimeinen kilpailu Subarulla ennen siirtymistä Toyotalle. Alénin tallitoveri täällä oli nuori britti Colin McRae, joka oli juuri varmistanut itselleen Englannin avoimen rallimestaruuden. Toisen polven kilpa-autoilija aloitti myös hyvin kärjen tahdissa. Vaikka Juha Kankkusen piti alussa ottaa varman päälle, oli puistoissa ainakin kuvan mukaan ihan kohtalainen yritys päällä. Se tuottikin iltatauolla kärkipaikan. Carlos Sainz hiilosti jälleen 2. ja vain 8 sekunnin päässä. Ei tulisi kummallekaan ilmaiseksi maailmanmestaruus. Markkukin kärsi tiukan alkurutistuksen jälkeen rengasrikon, samoin kävi Didier Auriolille. Massimo Biassion ajoi myös viimeistä kisansa Lancialle ainakin toistaiseksi. Kärki meni kuitenkin italialaiselta karkuun. Toinen lenkki ajettiin Walesissa, siellä vaihdeltiinkin johtopaikkaa kuin paitaa. Colin McRae kipusi hetkeksi kärkeen, sitten oli Sainzin vuoro käydä johdossa ja lopulta Didier Auriol otti valtikan käsiinsä. Ranskalaisen ajo on ollut tällä kaudella vakuuttava. Fordilla oli huolia, niin Wilson kuin walesiläinen koulubussin kuski Pindap Evanskin keskeyttivät, ensin mainittu tekniikan pettämiseen ja jälkimmäinen kaatoon. Nurin meni myös Biassion ja laulu loppui siihen. Illan päätteeksi oli Carlos jälleen kärjessä. McRae oli paras Subaru-kuski Markun pudottua voimansiirtovaikeuksien takia peräti 10.
Ari Vatasen ensimmäinen Subaru-kisa sitten vuoden 1987 sujui totuttelun merkeissä. Salosen kausi on ollut takkuinen ja nytkin tiimikaveri Kenneth Eriksson oli nopeampi. Tommi Mäkinen ajoi Mazdaralla varmaa kisaa, joskin tekniikkamurheet hidastivat Puuppolan miehen menoa. Nissanilla oli myös huolia. Luellin oli ulkona ja Stigullakin oli voimansiirron kanssa päänvaivaa. Fordeista ei ollut enää jäljellä kuin Delecour. Ranskalainen haki kokemusta ja se onnistui hyvin. Kolmas lenkki ajettiin järvialueella ja kotipoluilleen suuntaava Scotti Colin McRae innostui liikaa. Ei ollut miehellä kuitenkaan niin paljon kokemusta MM-tasolta kuin muilla ja Subaru kaatui, mutta yllätys niin kaatoi Markkukin ja putosi 5 minuuttia. Sainz piti Kankkusen vielä takanaan, mutta edessä oli pahamaineinen Kilderin metsäkompleksi Skotlannissa. Oriola joi pohjaa kuin liukuhihnalta ja ranskalaisen menoa oli ilo katsella. Kenneth Eriksson oli edelleen nopein Mitsu ja pysyi hyvin kärjen vauhdissa. Tommi Mäkisellä oli koko ajan ongelmia, renkaat puhkeilivat ja vaihtohommia tehtiin jopa pätkällä. Silti ajat olivat hyviä. Ari Vatanen oli noudattanut hitaan kiiruhtamisen taktiikkaa ja oli 5. Sitten oli edessä Kilder ja samalla maailmanmestaruuden ratkaisu näyttämä. Oriol suistui ulos ja menetti kärkipaikan sekä yli puoli tuntia. Juha Kankkunen näytti hermonsa näillä vaikeilla metsäteillä ja 2 maailmanmestaruuden tuomalla varmuudella laukaalainen johtikin kisaa Kilderin jälkeen. Carlos kävi ulkona ja kärsi liian kuumana käyvästä koneesta. Kenneth Eriksson nousi ohi Carloksen 2. ja Salonen tuli espanjalaisen takana 4. Viimeinen päivä oli varsinaista hermopeliä. Oriol jopa määrättiin ottamaan ennakkoa ja ajamaan Kankkusen perässä, mikäli jotain murheita ilmenee. Mutta eihän niitä enää ammattimiehelle tullut, ja Juha oli todistanut jälleen kerran olevansa maailman nopein ja luotettavin kuski. Kenneth tuli viimeisenä päivänä varmasti 2. ja Carlos Sainz sai tyytyä 3. tilaan ja hopeiseen mitalliin. Suomalaisille kisa oli muutenkin hyvä, sillä Juhan jälkeen oli Salonen 4., Vatanen 5. ja Hannu Mikkola toi Mazdansa 7. Tommi Mäkinen ja Lasse Lampi joutuivat keskeyttämään. François Delecour oli ennen Hannua 6. ja ranskalaisesta nousee vielä tulevina vuosina kova nimi. Mutta maalissa Harrogateissa oli 3 ylitse muiden, Juha Kankkunen, Juha Piironen sekä Lanssia. Sekä merkkien että kuljettajien maailmanmestaruustittelit kertovat omaa kieltään italialaisten mahdista. Vaikkakin paljon he saavat tulevaisuudessa töitä tehdä pitääkseen Toyotan huippuammattitiimin takana. MM-rallivuosi 1991 on ollut 2 maailman parhaan ralliautoilijan ja 2 maailman parhaan tallin taistelua. Sarja on ollut äärimmäisen raskas. Juha ajoi 11 kisaa, espanjalaisen pistäessä vielä 1 paremmaksi. Tavataan taas vuonna 1992 Videoflashin vauhdikkaiden ohjelmien parissa. Kaikki osaset kohdalleen. Varaosat ja tarvikkeet. Osaset liikkeistä kautta maan. Ammattitaito, nopeus ja tyylikkyys ovat ne syyt, miksi niin monet kilpaajat ja yritykset ovat valinneet Tarratalon toteuttamaan teippauksensa. Silloin kun sinä haluat erottua eduksesi, valitse Espoon Tarratalo. Kaiken maailman teippaukset autoista mainostauluihin. Tämänkin auton teippauksessa olen luottanut Tarrataloon.